Pärmäkoski hiihtää mahtavaa vauhtia ja ero tuossa mutkassa nyt. Se on vajaa 8 sekuntia kyllä, kellon kyllä mukaan. Ja sitten Nissinen ohittaa Monoset. Ja tästä on toki vielä se yksi kova nousu jäljellä. On ja Pärmäkoski. Nousu. Pärmäkoski on päässyt aika lähelle. Vauhti hei nyt. Mutta kärkikaksiko varmasti on myöskin vähän säästänyt tähän loppuun, että he kuitenkin on koko ajan hiihtänyt tätä loppuratkaisua myöskin toisiaan vastaan. Joo, ja nyt Nissinen, Mononen. Ja näinkö? Tässä on käymässä koko ajan. Pärmäkoski ottaa kärkeä kiinni. Mononen lähteekö ohitukseen tuossa? Pärmäkoski on päässyt aivan tuntumaan jo. Tämä meni yllättävän jännäksi. Siis 58 sekunnin takaa on tullut kärkikaksikon kantaa jo lähes. Ai ai ai, nyt tulee jännittävä loppu kyllä tästä. On. Kolme joukkuetta pienillä eroilla. Hämeenlinnan hiihtoseura, Vuokatti Ski-tiim ja Ikaalisten urheilija. Ollut todella raju takaa jo Pärmäkoskella ja näin. Hän pääsee Vilma Nissisen kantaan kiinni. Pystyykö Laura Mononen karkaamaan tässä vielä jyrkällä? Ero kasvaa Monosesta Nissiseen koko ajan. Pärmäkoski ohittaa Nissisen. Kova on tahti. Hirvittävä nousu. Ikaalisten urheilijat on noussut kilpailussa kakkoseksi, mutta Ankalle joutuu tässä jyrkällä heittämään. Mononen hyvä kulkkaa, kyllä. Siinä on muutama sekunti eroa Monosen hyväksi. Mononen pääsee siitä laskuun ja Pärmäkoski perään. Tämä homma nyt ratkeaa vasta täällä stadion alueella. Pärmäkoski on tehnyt kovan takaa, on 7. sieltä nyt kakkoseksi, kamppailee voitosta Laura Monosen kanssa. Vilma Nissinen ei pysty tähän vastaamaan, hän on 3. Ja tuossa takasuoralla Mononen ja Pärmäkoski, ero on 3 sekuntia, vajaat 3 sekuntia. Pärmäkoski ottaa silmissä kiinni tällä hetkellä. Ja vielä tuolta tuo lenkki ja sitten pitkä loppu suora. Ja Ikaalisten urheilijat on noussut Hämeenlinnan hiihtoseuran kantaan aivan. Huhhuh! Aivan älytön hiihto Pärmäkoskelle. Tämä oli kyllä aivan päräyttävä hiihto kerta kaikkiaan. Ja loppusuoralle Pärmäkoski pyrkii Monosen rinnalle. Ja loppukirissa näin se menee, että Krista Pärmäkoski onnistuu nostamaan Ikaalisten urheilijat Suomen mestariksi. Hirvittävä hiihto ankkuriosuudella, lähes minuutin kärjestä ja ykkösenä maalissa, vaikka siellä oli Laura Mononen kärkipaikalla. Näin käy. Ikaalisten urheilijat juhlii Suomen mestaruutta. Maaret Pajuno ja Katariina Lonka ja Krista Pärmäkoski. Hämeenlinnan hiihtoseura hopeaa 4,5 sekuntia. Hävinneenä Ikaalisten urheilijoille ja pronssia Vuokatti Ski-tiim Kainuu. Seuraavana Lylynperä Piippu Nissinen, pronssia siis tänään. Ja Visa Ski-tiim Kemi, Westenius Roponen Lämsä, 4. viestikilpailussa. Ja tämä oli kyllä raju veto, kun ajatellaan, että Pärmäkoski ei tässä nyt hiihtänyt ketä tahansa vastaan. Hän hiihti Monosta ja Nissistä vastaan, otti kiinni ja meni ohi. Ja se oli ihmetemppu kyllä. Siis todella, mietit, että 58 sekuntia 5 kilometrille Laura Monosta vastaan. Kuitenkin jos mietitään maailmankappeja koko kautta, niin ei se ero niin suuri ole näiden naisten välillä ollut. Ja kyllä, ja sitten maaliin seuraavana 5. Kainuun hiihtoseura Anne Kyllönen, ero kärkeen 41 sekuntia, eli Annekin otti rutkasti kärkeä kiinni. Vantaan hiihtoseura Jasmi Joensuu ylitti maaliviivan 6. VHS:n ero kärkeen 1.03 ja osin. Niin. Se oli onnistunut takaa.